No niin, vaan. Joo, pöydällä on vielä yksi perä tossa noin nyt. Ja tää on nyt vanha, vanha perä, millä ajettu vaikka kuin paljon. Tää on se 5.1 välityksellä. <coughs> käyttökelpoinen, hyvä kuntoinen vielä välitys ja lukko kasataan siihen vielä. Ja, ja, ja me noita laakereita on vähän pyöritty. Tällä on itse aika paljon ajettu tällä perällä jo. Niin tota, tässä on jo vähän laakerit, joissain laakereissa näkyy, että pinta oli jopa vähän rikki, siellä oli semmoista rokkoa vähän näkyvissä ja muuta, niin, niin, niin. laitetaan tähän perään nyt uudet laakerit, kaikki nämä neljä laakeria. Ja mulla on tässä tota, mä ostin kaksi sarjaa tällaisia tota, perään, perään kunnostussarjoja, eli täällä on kaikki laakerit, täällä on nyt kahteen perään poskilaakereita on neljä kappaletta ja kaksi tiivistettä ja kaksi noita öljylevyjä tuohon tiivisteelle, pari mutteria ja sitten <coughs> sitten isot, isot kissa, laakerit ja pienemmät laakerit tuohon toho, toho, toho akselille ja sitten jos nuo runppiholkitkin tuli uudet, näitähän myönyt ei tarvita, mutta nekin tuli uudet niin, niin, niin. Kasataan tää perään nyt, et, tota, tosiaan uusilla laakereilla sitten. Me aluperinhän vähän suunnittelit myös mä olisin vanhoilla laakereilla kasannut tän, mutta tota, No itse asiassa tossakin näkyy. Nää on nyt vähän ruosteisia jo nää, kun mä tota, kun minä huomasin, että nämä laakerit on vaihtokunnossa, niin en, vähän pesin niitä, mutta en viittinyt sitten enää putsailla niihin Tuossa näkyy, niin hirveästi. Tossa näkyy niinku tämä, tämä rulla tässä, näin tossa tällaisia pieniä, pieniä röpöjä alkaa näkyä, niin siinä on pinta irti tuosta laakerirullasta. Tämä on, tää on laakeri valmis. Laakeri valmis kyllä ja muissa laakereissa näkyy kanssa vähän jo jälkiä. Ja, ja tosiaan tuolla jo ajettukin kyllä aika paljon. Että välitys on kestänyt hyvin. Hyvin, mutta tota, laakerit on näköjään nyt jo tullut tunnit täyteen. Mutta ei mitään. Tosiaan, sit minä hommasin tällaista lämpöeriste. Lämpöeriste tota tällaista. Mä en tiedä, onks tää nyt hyvä vai eikö, mutta tällainen. on villa, villa täällä toisella puolella ja toisella puolella metalli. Metalli tollanen, tota pinta ja, tota. Sillä mä ajattelin, että kun meillä ei tässä moottorissa nyt ole tässä pakosarjassa. Tota, tota, lämpöeristettä oikein minkäänlaista, niin mä ajattelin, että jos mä tosta saisi tehtyä tähän sitten vähän lämpöeristettä, niin, niin ei olisi huono juttu yhtään. Tota, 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 Saataisiin vähän se. Siihen toiseen EVO 3 toisella sillä mutta tota, mä haluan kokeilla vähän eri juttua tähän näin, se nauha. No se sen nauha voinut tähänkin kääriä, mutta mä haluan koklata vähän eri juttua. Ja olisiko toi mitä vois, vois tota, jatkossakin sitten ehkä käyttää, en tiedä. Tämä on ainakin aika hyvän näköistä siis sellainen, että saattaa jopa antaa ihan hyvän lämpöeristeenkin. Siinä on ihan suht paksuutit tätä tämmöistä villaa, mitä tämä nyt on. En mä tiedä okay, mitä tämä on. Ja sitten tota, toi metallipinta, tuommoista ohutta, mitä on helppo, helppo taivutella, niin semmoista sitten. Tai mä kuvittelisin, että tota on helppo taivutella, en tiedä. Niin, niin. Sellainen juttu, joo. Mutta sitten minä tässä tota taas mietin sitten, että tässä olisi nyt vielä semmonen juttu tässä tämän moottorin kanssa, että meillähän ei ole lämpöanturille tässä moottorissa paikkaa tai tässä tämän moottorin pakoputkistossa. Niin, niin, Tähän pitäisi melkein saada lambda paikka. Ja parashan se olisi täällä, kun nämä kaksi putkea yhdistyy, niin siellä sitten. Mutta tämä pakoputkiston liitoskohta tässä on semmonen, että ei ole kovin tiivis. Se on oikeastaan tosi, tosi semmonen niinku epätiivis. Että siinä on melko varmasti semmonen juttu, että tähän vetää tota täältä tonne, se ei niinku ulospäin vuoda pakokaasua, vaan se vetää täältä sit sisäpäin ilmaa sinne putkistoon. Niin jos meillä on täällä, niinku täällä jälkeenpäin se lambda-anturi, niin se näyttää todennäköisesti ihan mitä sattuu. Niin, niin. Meidän pitäisi melkein tänne saada se tänne. Se lambda-anturi, mutta silloin me ei saa haku kahden sylinterin, kahden sylinterin pakokaasut sinne lambda-anturille, mutta tota, se nyt ei paras ratkaisu on, mutta todennäköisesti se on parempi ratkaisu kuin se, että laitetaan tänne tämän liitoksen jälkeen, missä se ilmavirtaus sotkee sen lamptan lukeman, niin tota, todennäköisesti se on kuitenkin parempi, että josta tää täältä otettaisiin. Niin, niin, Minun pitäisi tähän nyt sitten kehitellä vielä, vielä niin tosiaan lambda-anturille sitten paikka tuli tuossa mieleen, että siihen tarvitaan sellainen, niin, niin, niin minä koitan siihen kehitellä jonkun sellaisen, mihin minä nyt keksin ja sitten tota lämpöeristettä siihen ja, ja, ja tosiaan sitten tuo perä tehdään vielä, mutta sillä nyt ei ole kiire, koska nyt on yksi perä kasassa, 4.77 välityksellä oleva perä, se on kasassa, se on uusi välitys ja tota, se laitetaan sinne paikalle ja sinne sinne, sinne autoon, niin nyt tunturiralli sitten ja, ja, ja... en tiedä, jonkun verran tullut komen, kommenttia, että liian lyhyt se perä, että kun tunturirallissa on pitkiä suoria ja muuta, niin tota... Kyllä mä sanoin, että ei se ainakaan liian lyhyt ole, että... se on semmoinen välitys, että jos on semmoinen tilanne, että tota, jos olisi semmoinen tilanne, että Evo 2 jaksaisi viia vitosilla rajoittajalle piikkipyörillä tunturirallissa, niin siellä on ehkä 175 silloin vauhtia. Niin kyllä se sillä, sillä tota, va, siinä vauhissa se auto, niin kyllä se on ihan tota, riittää varmasti. Ja sitten toinen juttu, että kyllä se kuitenkin on niinku, vaikka se tuntuu, että niille suorille on pakko saada vauhtia, niin tota, no joo, onhan niihin saatava, mutta kattokaapas r 5 autojen huippunopeuksia niillä suorilla. Tietysti vanhat Evo Mitsut, niin nehän menee 220 tai jotain sellaista, mutta että kattokaapas r mitä ne kulkee sitten siinä suorilla, niin voitte tehdä vertailua, että onko nyt sitten hirveä merkitys vai eikö. Mutta joo, ei mitään, minä rupeaa vähän tässä suunnittelemaan. Minun pitäisi löytää semmonen, ensin semmonen kierre tohon noin. Se on 18 kertaa puolitoista, mihin se lambda-anturi käy. Semmonen kierre. Mulla saattaa jossain olla semmonen mutteri, missä semmonen kierre tallessa. Tai saattaa olla, että ei oo. Mutta jos ei oo, niin pitää sitten jostain etsiä tai hommata semmonen. Ja tota. Tota, tota. Katsotaan nyt. Katsotaan nyt sitten, että miten tästä nyt sitten, mitä tästä saa aikaiseksi. Toi on jo jännä nähdä, että mä tätä. Mä en oikein tiedä vielä, että miten mä tätä lähtisin toteuttamaan, mutta pikkasen ensimmäinen ajatus oli sellainen, että mä koittasin tuohon putke päälle sellainen, että jos sen saisi ja sitten lemmarilla täältä kiinni ja sitten tuo toinen pää, mihin se nyt ikinä meneekään, niin lemmarilla saisi sieltä sen kiinni sitten. Sitten yksi vaihtoehto olisi semmoinen, että käärisi tavallaan kaikki nämä putket tuonne tavallaan vähän niin kuin samaa pakettia. Ei yrittäisi kääriä yksittäisiä putkia, vaan koko tämä paketti tähän niin kuin samaa, niin voisi olla ihan hyvä idea. Sekin että täytyy vähän tuossa vuntsia, että miten minä rupesin sitä tuohon tekemään jännä nähdä itsekin, että mitä siitä tulee, kun ei tuota vielä oikein ole hyvä suunnitelmakaan. edes. mutta joo, semmonen ja, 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 ei auta, tässä on ruvettava askartelemaan, että saa jotakin aikaiseksi, niin tuota, palataan, kun on jotakin taas, mitä voi näyttää, niin, niin, niin tälle videolle vielä. No niin, sen verran tässä vielä palataan takaisin osastolle. Minä näitä laakereita rupesin tuossa kattelee, että me rupean irrottelemaan. Tuosta irrotinkin jo laakeri tuon noin. se on tuossa. Ja, ja, ja laakerikoolit irrotin tuolta kuoresta. Ja näitä rupesin katsoa, kun rupesin kiinnittää huomiota sellaiseen asiaan, että... Tuossa on niinku, laitetaan taas valoa kansalle tuossa on niinku yhden rullan kohdalla on sinistynyt tuo kehä, kehä tolle ja, ja, täällä sama juttu, tuossa rullan kohdalla on sinistynyt. Eli tämä on niinku käynyt kuumana paikka niinku ja jännästi kahden rullan kohdalta. Ja mä oikein, oikein niinku aiemmin ja huomannut tässä näin, enkä oikein muutenkaan ja sitten Tietysti taas nyt kameralle on vaikea nähdä, mutta täällä näin. Täällähän on paljon tummempi tuo kooli tällä reunalla, tuolla alueella. Ja tota, täältä kun katsotaan tuolta välistä, niin se on ihan sinistynyt tuo kooli. Tuolta. Ja täältä puolta se on enemmänkin niin kuin normaalin näköinen kirkas. Eli tuolla tuon peltikehän alla. Tää, mikä liikkuu, niin sen alapuolella oleva on laakerikoolia. Niin se on ihan kirkas tuolla. Ja kun mennään tuonne toiselle puolelle, niin se on ihan sinistynyt täällä. Tämä on aika VK. Veikeä. Mikähän tuolla on ollut, että se on tuolla tuolta toiselta puolta. Lukko itsessään ei ole sinistynyt täältä sisältä eikä, eikä päältä eikä en mä niinku näe mitään vikaa niin tavallaan siinä, että toiselta lajalta on toi laakeri kooli sinistynyt. Se on vähän veikkeä, niinku se ei oikein käy myy järkeä. Ja sit mä rupesin katsoa tätä toista laakeria. Ja siinäkin on tuo kehto ihan sinistynyt tuosta kohdalta. Tuossa on rullan kohdalla sinistynyt. Sekin on niinku kahdesta kohtaa sinistynyt. Ja tota, sielläkin on niin tuo toi, toi laakerikooli tuossa kohdalla ihan sinistynyt. Et se on jännä vielä, siis jotenkin niinku kävis järkeä, että se olisi niinku tasaseen ympärissä sinistynyt toi koolikin. Mutta kun se on toiselta lajalta, niin se ei niinku ole järkeä, että miten se on niin toiselta lajalta sinistynyt. Todella erikoista. Ja voitelupuutetta ei ole tässä perässä ollut ikinä. Tää on kyllä aina ollut öljyt sisällä. Ei ole koskaan päässyt sellaiselle, että ei olisi öljyjä ollut. Ja taas näissä kissa. Ei näissä ole mitään. Näissä laakerissa. Ei mitään sinistymisiä, ei mitään. Nämä pienen vetopyörän laakerit. Molemmat on ihan. Ihan tota. Kondiksi. Ei mitään sinistymiä niissä. Kovempaahan nämä pyörii kuin mitä nämä. On kyllä. Tämä on vähän erikoinen, erikoinen juttu. Ja ulkokooleissa ei ole mitään. Ulkokoolit on ihan virheettömät. Ei mitään. Kumpikin sisäkooli ja toiselta lajalta sinistynyt. Jos se olisi tämä kotelo, kotelo jotenkin vääntynyt, niin se olisi enemmänkin niin kuin ulkokooli, mikä olisi sinistynyt. Et, et, tota, voiko, se olla, voiko se olla sitten, että tämä, tämä itse tämä lukon kehto olisi jotenkin? jotenkin vähän vinksallaa tai jotenkin, että painattaisiko se sitten niin kuin toispuoleisesti tota laakeria. Voiko se olla taas mahdollista? Ei se voi olla sekään mahdollista. En tiedä. on kyllä, nämä on kyllä niin erikoisia juttuja taas, että ei oikein käy järkeä. Minun pitää varmaan tehdä semmonen juttu, että Mä koitan saada nämä laakerit pois tästä. Nämä molemmat laakerit pois. Siis näähän venäläisiä laakereita, niin näähän voi nämä laakeritkin olla ties mitä vaan. Ihan, niinku, ihan aikuisten oikeasti. Ne voi olla mitä vaan. Että ehkä... Ehkä suurin mahdollisuus siihen, että siinä on jotain hämminkiä, niin on varmaan näissä laakereissa. Voisi olla tässä lukossakin, en mä sitä voi vielä poissulkea sitä asiaa tässä näin, mutta että minä varmaan joudun tekee sellaisen jutun tässä nyt, että minä joudun tekemään minä varmaan joudun tekemään semmoisen jutun, kun mä saan nuo laakerit tosta pois, niin minä tota, teen koe kasa, kasaan tämän ilman noita sisuuskaluja ja täytyy vähän katsoa tuolla heittokello kanssa, että että vipottaako tämä jotenkin jostain kohdalta tai onko tässä joku juttu tai joku, että miten se, miten sen on nuo laakerit on. Nämä on vähän veikeitä, niin kuin tässäkin näkyy niin kuin tuo jälki. Toi iso lautaspyörähän tulee niin kuin tähän, niin tuossa alueella ei ole ottanut tuo lautaspyöräkää tuonne kiinni ollenkaan. Tuossa on kanssa pia kohta että onko tässä nyt sitten, että onko tässä nyt sitten jotain hämminkiä tässä lukon kehdossakin. No, ei mitään. Minä kuulkaa teen semmoisen homman, että koitan nuo laakerit raapia irti tuosta noin ja tota, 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 Palataanhan sitten vaikka seuraavalla videolla tähän hommaan. Minä vähän pohdiskelen tätä asiaa, että mikä juttu, mikä juttu tässä on nyt niin kuin oikein homman nimi. Mutta ei mitään. Kiitoksia tästä videoseuraamisesta ja nähdään seuraavalla videolla. Morjes!